Hei kaikki! Tänään mä ajattelin kertoa teille 10 faktaa minusta, joten mennään vaan videon pariin. Ensimmäinen. Minä en ole koskaan matkustanut lentokoneella. Toinen. Minun pituus on 170 senttimetriä. Kolmas. Minä en ole kertaakaan ollut milläkään festarilla. 4. Minulla on ajokortti. 5. Minulla on lukihäiriö. 6. Minä en osaa hyvin mitään kieliä. 7. Olen hyvä matikassa. 8. Minulla on pehmolelu, jonka kanssa nukun. 9. Olen hyvin sosiaalinen ihminen, mutta jotkin tilanteet saavat minut hyvin ujoksi. 10. Minä tykkään kalastaa paljon jokilla ja muuallakin. Tässä oli nämä 10 faktaa minusta. Jos tykkäsit, niin laita ihmeessä peukut ylös. Ja jos haluat nähdä tätä videota lisää, niin laita ihmeessä kanavatilaukseen. Mutta ei muuta, me nähdään seuraavassa videossa. Soisit, heippa dei!